Eli nyt te voisitte jokainen mielessänne miettiä vähintään yhden. Niitä saa olla useampikin, niitä semmoisia, mitä voisi tässä tulevaisuusverstalla kutsua ongelmiksi, semmoisia jotain haasteita tai mitä te olette joutuneet pohdiskelemaan tai mietiskelemään tai mitä nyt huomioit jälkikäteen teette niistä ryhmistä. Niin miettikää jokainen vähintään yksi semmoinen ongelma. Löytyykö jokaisen? Joo. Lähdetään, kuka haluaa aloittaa. Minä koitan jotenkin lyhyesti ytimekkäästi tänne koota tänne taululle. Saanko aloittaa? Saa aloittaa. Miten onnistuu motivointi? Minä laitan vaan tällaisin sanoin. Joo. Mulla oli myös lähinnä se, että miten saa innostumaan innokkaita. Joo. Miten jos reagoi siihen, että kun joku lähtee juoksemaan, niin miten se pitäisi tavallaan, että kuinka keinot, että miten puuttuu tilanteeseen joku tämmöinen. Se ikä haitari, että oli aika laaja skaala. Ja tämähän on kyllä varmasti yleensäkin sit näissä liikuntaryhmissä. Se ryhmän koko tavallaan, että olisiko ollut vähän liikaa sutinaa joillain kertaa. Liian iso ryhmä. Mulla 3 kerrasta 2 oli ihan selvä rakenne ja ihan tosi hyvä rakenne. Tosi joutui ottaa välillä takataskusta jonkun uuden, mutta se alku ja sitten se tekeminen ja se lopetus oli ihan selvä mun mielestä. Äänestetään. Saat äänestää 2 tai 3 itsestäsi itselle suurin ongelma. Ja toimin kirjoilla. Nea. Motivointi, eri ikäisten huomiointi ja ryhmän koko. Ja. Ryhmän koko, vieraus ja sitten ryhmän hallinta. No pistetään saman. Nähdään. Joo, kyllä. Emma? Se huomiointi ja se erikäisten huomiointi. Joo. Vieraus ja oikeat ohjeet. Joo. No, ryhmän hallinta. Ja ryhmän aloitus. Joo. Sitten tilanteisiin puuttumisen keinot. Joo. Joo, mulla on kanssa tilanteisiin puuttumisen keinot. Se on vähän sama ehkä kuin se seuraava eri. Ja sitten se vieraus. Joo. Yritä pois. Tämä tilanteeseen puuttumisen keino selkeästi olisi yhtenä. Sitten on tämä eri-ikäisten huomiointi, ryhmän koko, vieraus ja ryhmän hallinta. On nyt sellaisia. Niin nyt mentäisiin sitten tuohon ideointivaiheeseen. Eli sovelletaan nyt sille, että tehdään tämä ryhmissä. Älkää vielä lähtekö liikkeelle mihinkään, mutta saatte koota semmoiset vaikka 3-4 hengen ryhmät. Ja lähtee ryhmässä miettimään nyt näitä 5 meidän esille nostamaa ongelmaa niin, että käännätte sen positiiviseksi. Eli millaisia ratkaisuja siihen ongelmaan löydätte. Et se ei ole, että ei tehdä sitä tai poistetaan tai sanotaan ei tai mitään tavallaan semmoista, millä poissuljettaisiin se, vaan keinoja, millä me tavallaan se ongelma käännetään silleen positiiviseksi, että me hallitaan se ja me pystytään toimimaan sen ongelman kanssa. Eli ratkaisuja siihen käännetään se ongelma ikään kuin myönteiseksi. Niin koostetaan nyt, käydään noin ongelma yksitellen läpi ja jokainen ryhmä tuo ne semmoiset, miettikää nyt semmoisia keskeisimpiä, poimikaa niistä äskeisistä keskusteluista niitä, mitkä eniten teillä nousi esille ryhmän semmoisiksi ongelmanratkaisuiksi ja tuo niitä esille. Minusta ei ole hyvä idea, että siellä on joka kerta eri naamat. Niin kuin siis se on niin lapsille.
se olisi niinku aina positiivisesti ja se on siis hyvin teemu. Esimerkiksi kun on eri sitten positiivinen on se, että ne pienet oppii hyvät mallit. Me tuotaisiin ajatulle silleen, että okei, me katson tänään näitä tyyppiä, että te katsotte nyt noita ja te katsotte noita, mutta kun ne juoksee niin hurjaa vauhtia, että sitten niin, ja siinähän nyt ei ole mitään järkeä, että se lähtee juoksemaan ympäri kenttää. Sehän sitten on tarpeeksi avustajia sitten ohjaajia tarpeeksi. Sehän on yksi keino. No se on ihan sanotaan kahdenlainen toiminta, tai että siellä menee monta toimintaa limittäin, että voi tapahtua, että nämä voi tehdä tätä vähän haastavampaa, nämä voi tehdä tätä sitten näiden toimintakyvyllä ja niin. Ja sitten jos mietin äsken, että jos ne lapset, jos niitä sitten pitkin vuotta, koska siinä tulee koko ajan uudet opiskelijat, niin aina vaan huudetaan heisiä, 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 niin ehkä heistäkin voi tuntua vähän turvattomalta sitten tavallaan, koska jos joku tietää mun nimen, niin kyllähän mulla on sitten paljon turvallisempi olo. Me ainakin meidän ryhmässä tehtiin sitä aluksi, yritettiin just sitä, että jos minä otan nyt ne paria, se otat ne pari. Mutta koska se liike on niin nopeata, niin siinähän ei ole mitään järkeä, että me myös sitten liikutaan siellä niiden meidän omiemme perässä. Että siinä on niinku sellainen tietty maalaisjärki ja tietty sellainen, niinku, että kyllä sun vaan pitää ottaa ehkä sitten se joku alue tavallaan sitten siinä hallintaa tai jotenkin näin, en tiedä. Mutta että se ei ainakaan meillä tuossa huumalla toiminnossa. Valokatkaisin hallintoon. Niin, jotenkin näin.